papa. Tu vas s'enlever le trait. Ah, ok. Mais papa. Rapa. Pas les autres, pas ça. No niin, hyvät ihmiset. Siis kolmas päivä tätä kuuta, eli tai seuraavaa kuuta. Kolmas päivä lokakuuta muuten. Niin. Suomen salissa Pietarsaaressa on aivan mieletön juttu. Christopher Sundqvist, eli Toffe, soittaa klarinettikonserton kantaesityksen ja sen olen säveltänyt muuten minä. Ja se on ihan crazy biisi. Siinä on big bandia ja jousia ja paljon lyömäsoittimia ja siinä on vähän nubialaista meininkiä ja vähän sellaista Balkanin rytmiikkaa myöskin. Että olet hölmö, jolle tulee paikalla, jos varsinkin olet täältä lähiseudulta. Mutta tietenkin Helsingistä kannattaa aina lentää Pietarsaareen hyvää konserttia varten. Niin kuin näitä just. Niin, sä voit tehdä niitä niin kuin, vähän sillä oman maun mukaan, että miten tota... Ja just sille tavallaan siis se voi vähän varjoittua sisällä. Mä ajattelin tää Balkan grilli tuolla. Kyllä, se on tosi hyvä. Etten sormina. Ei. Thank you.